Radiohartaus. Isäni ja pojan ja pyhän hengen nimeen. Terveisiä Aurinkorannikolta. Olen karjalaisen Jarmo, Aurinkorannikon seurakunnan johtava pappi. Usko ja epäusko käyvät jatkuvaa taistelua taukoamatta meidän itse kunkin sisällä. Tänään haastan sinua pohtimaan hetken uskon luonnetta. Mitä sinä ajattelet uskosta? Mitä se oikein on? Ehkä on hyvä muistuttaa siitä, että uskossa on ennen kaikkea kysymys uskomisesta. Ei tietämisestä, ei näkemisestä, vaan uskomisesta, luottamisesta taivaan isään. Pappina saattaa olla hieman puolueellinen, mutta väitän, että usko on yksi elämämme tärkeimmistä peruspilareista. Se on silta, joka yhdistää meidät tästä näkyvästä maailmasta toiseen maailmaan. Usko avaa tien Jumalan luokse. Hebrealaiskirjeessä pohditaan oikein olaan takaa uskoa ja sen merkitystä. Jos sinulla on mahdollisuus, niin kannattaa lukea se läpi ajatuksella heti, kun sinulla on aikaa. Siellä sanotaan, että jokaisen, joka tulee Jumalan eteen, täytyy uskoa, että hän on olemassa. Ja tämä oli juuri se olennainen eroavaisuus vanhan testamentin alkusivuilta löytyvän kahden miehen, Kainin ja Aabelin välillä. Aabel uskoi, Kain ei. Meistä moni tietää, että uskominen johonkin, jota ei voi käsin koskea tai silmillä nähdä, ei ole aina niin kovinkaan helppoa. Muistatteko, kuinka Jeesuksen luokse tulleet ihmiset huudahtivat huomatessaan itsestään tämän? Minä uskon, auta minun epäuskoani. Luulen, että aika moni meistä voi tunnistaa itsensä tästä huudahduksesta. Mutta Jeesus vastasi heille, kuten hän vastaa tänään sinulle ja minullekin, rohkaisevaan tyylinsä, älä pelkää, usko ainoastaan. Vanha sanonta sanoo, että Jumala ei vaadi suurta uskoa, vaan uskoa suureen Jumalaan. Kyse on siis jälleen kerran siitä, minkä katsantokannan me otamme elämäämme. Katsommeko me itseämme vai katsommeko me häneen? Jumalalle riittää, että me käännymme hänen puoleensa ja huudamme häntä avuksi. Ja mikä hienointa, hän on luvannut, että kuka ikinä tulee minun luokseni, sitä hän ei aja pois. Hebrealaiskirjeen kirjoittaja jatkaa. Usko on sen todellisuutta, mitä toivotaan, sen näkemistä, mitä ei nähdä. Ja jatkaa, että usko sai Noan taipumaan Jumalan tahtoon, kun hän sai ilmoituksen sellaisesta, mikä vielä ei ollut nähtävissä. Kerrotaan, että yksi koko menneen maailman ensimmäistä laivanvarustajista oli juuri tuo Noa. Hän ei nähnyt konkreettisia todisteita tulevasta vedenpaisumuksesta, mutta hän uskoi siihen, mitä Jumala sanoi ja alkoi rakentaa telakallaan valtavaa paattia. Siksi sanotaan, että usko sai hänet taipumaan Jumalan tahtoon. Minua on puhutellut viime aikoina erityisesti nuo sanat, usko sai hänet taipumaan Jumalan tahtoon. Voisimmeko me ottaa Noasta oppia ja taipua Jumalan tahtoon, vaikka se ei olekaan meille sillä hetkellä mieluinen asia? Noa asetti uskonsa Jumalaa yli näkyvien olosuhteiden ja todisteiden, ja tämä usko sai hänet toimimaan Jumalan tahdon mukaisesti. Noan kuuliaisuus Jumalalle kumpusi hänen uskostaan, ei pelkästä sokeasta tottelemisesta. Ja siksi meitäkin kutsutaan vaeltamaan uskossa eikä näkemisessä. Jumalaa uskomisessa ei kuitenkaan ole kyse siitä, että me omin voimin yritämme miellyttää häntä kovemmin, vaan ennen kaikkea siitä, että me luotamme häneen syvemmin. Raamattu opettaa vielä, että usko tulee kuulemisesta ja kuuleminen Jumalan sanan kautta. Tämän vuoksi rukous, Raamatun lukeminen ja seurakuntayhteys ovat niin tärkeitä. Ne ravitsevat meidän uskoamme. Sanalaskuissa sanotaan, että yli kaiken varjele sydämesi, sillä sieltä elämä lähtee. Myös Jeesus puhui usein sydämestä ja siellä olevasta aarteesta. Sydän on meidän uskomme keskus. Usko Jumalaa ei siis pelkästään ole järjen asia, vaan ennen kaikkea sydämen luottamusta häneen. Ja uskossa on jotakin samanlaista sydämellä koettavaa ihmeellisyyttä kuin rakkaudessa. Emme me pysty määrittelemään rakkauttakaan tyhjentävästi, mutta silti me tunnemme sen vaikutukset äärimmäisen syvästi meidän elämässämme. Paavali kirjoitti aikoinaan, että niin pysyvät nämä kolme, usko, toivo ja rakkaus.
Galatalaiskirjeessä Paavali jatkaa, että Kristuksessa Jeesuksessa on yhdentekevää, onko ihminen ympärileikattu vai ei. Ainoa tärkeä on rakkautena vaikuttava usko. Ainoa tärkeä on rakkautena vaikuttava usko. Usko siis toimii ensisijaisesti meidän sydämemme alueella, toivo puolestaan enemmän meidän mielemme monimutkaisissa lokeroissa ja prosesseissa. Yhdessä usko ja toivo täydentävät toisiaan. Usko juurruttaa sydämeemme luottamuksen tässä hetkessä Jumalaan, kun taas toivo suuntaa meidän mielemme tulevaisuuteen. Silti emme voi koskaan ohittaa tärkeintä, eli rakkautta. Sillä rakkaus ei liity pelkästään ihmisten välisiin suhteisiin, vaan itse asiassa sana sanoo, että Jumala on rakkaus. Ja Jumalan rakkaus ylittää kaikki ajalliset ja maalliset rajat, ja se näkyy kaikista selvimmin siitä ja siinä, että Jeesus kuoli meidän puolestamme Golgatan keskimmäisellä ristillä ja maksoi omalla verellään meidät vapaaksi synnin ja kuoleman kahleista. Tässä Jumalan rakkaus ihmisiä kohtaan näkyy kaikista syvimmillään. Ja se on se, mihin me uskomme. Se on se, mihin me laitamme toivomme. Ja se on myös se, mikä synnyttää meissä rakkauden Jumalaa, toinen toisiamme ja itseämme kohtaan. Oikein siunattua päivää.